Siinä lukee live, jos... Tänään me Moro. pelataan Minecraftia ja ehkä vähän muutakin, en mä tiedä. Mennään mun yhdessä serverille. Joo, ja seuratkaa Kettus Twitchissä. Seuratkaa Kettus Twitchissä ja Dragon X taas uudella videolla. Täällä löytää sitä on sekoja videoita. Niin, ja silleen, niin Tätä 2 villakesoa. taas bännättiin ja ei se. Vähän teetetään tälleen, ei muuta. Ja mä siis autoin saamaan Dragonille ton Streamlapsin. Ja tämä ei ol... Tämä... Video oli vähän paskaa. Joo. No shit. Mä en oo family friendly YouTubettaja. Et jos ette ole 13, niin älkää kattoko mua please. En halua, että jotkut vanhemmat sanoo, että niitä oma poika alkoi sanoa jotain äänsanaa vitsi ihan yhtäkkiä. Jossain niinku heti kun se näkee mustan henkilö. Mä en halua, että mitä sellaista tapahtuu. Tai lapsi sanoo B-sanan, kun se on... Niin, ja mä en tahdo... Joo, niin kaikki, jotka on yli 13, niin kattokaa vaan. Ja jos olet 12, niin kattokaa. Niin, mut jos mulla on family... Miten jos mulla on family friendi, vitsi? Miten jos mulla on family friendi? Joo, sunkin kettä. Hemmetti. On kuitenkin. Mitä? Mulla on family friendi, sisu. Mulla on family Joo, mutta sun ei tarvii julkaista näitä. Sä voit editoida friendi, Twitch-kanava. Sä voit Mä en editoida kohta, jos mä kiroilen ne pois. kuule sua. Mitä? Sä voit editoida ne kohdat pois. Editoida. Ihan vaan tiedoksi. Okei. Ja kuitenkin, mä annan meille nyt Miten? omat. Striimis pystyy muka tekemään niin. Tää on striimisisu. Tiedän. Tää on striimisisu. Poistat sen live, jos mä kiroilen liikaa. Mut en mä voi editoida. Tiedän. Poistat sen live vaan, jos se... Mä sit laitan live pois päältä. Kiitos livestä. Moikka. Okei, mä otan tästä... Moikka, ja oikeet moikka. Moikka. Ending. Live loppu. Oli hauskaa, paitsi video vielä. Eli nyt mä saan vaikka, että voin sanoa, että Emeli on ihan perseestä. Ja myös Ari meidän koulusta, sekin on ihan fucker. Rekordaa mun videolle kuitenkin. Niin. Ja joo, mä Ei se tiedän mun haittaa. noin näppäimistä on maailman äänekkäin näppäimistä ikinä maailmassa. Mä tiedän sen, että sitä ei tarvitse kommentoida. Miksi sä tuon haki... No, mulkin on aika äänekäs, kattokaa. Joo, Kuunnelkaa. ja kuitenkin. Mut ei yhtään äänekäs kuin sulla. Vitsi, mä en käynyt sun koton, niin siellä kuuluu vaan... Tämmöistä kuuluu vaan siellä koko ajan. Siellä kuuluu vaan koko ajan tämmöistä. Tulee! Tulee jo! Oh. No kun minä yritän, mut kun Minecraft ei suostu toimimaan, kun tämä on aika paska Minecraft. About how? Mikä versio sulla Mama! perkelee? Se Vittu, kun sulla pitäisi olla vittu tämä versio päällä. Vitsi Perkelee. nyki. 1.21.4. Vittu! Mitä? Tossa! Siinä! Se on se. Vittu, mä en tiedä mikä se ongelma Se vittu. on. Onko sulla Älä oikein sokee. face vittu siinä perässä? No kun mä laitoin sen jo. Onko mä läpi? Joo, moikka. Heippa! Heippa. Okei, se on. Me voidaan pelaa yksinkin. Ehkä me ei pelata Mineä, mutta Forttia me ainakin pelataan. Joo. mennyt päivät. Katsot. Toivottavasti menee hyvin. Itsellä on ainakin mennyt ihan ok. Pelataan
lattiassa käy vähän lautapelejä. Myöskin yksi juttu. Tykkäättekö te Fortista vai ei? Tää on vaan niinku... Mun eka video oli myöskin Fortin video, mut... Joo. Mä vaan kiinnostaa, että tykkäättekö te Fortista vai haluatteko sitä tehdä? Ja oikeesti, jos oikeesti menee kommentissa. Voitte sanoa, että tää mäppi on... Se on ihan hyvä, mut silleen niinku... Ois voinut vittu laittaa tiltettä ovesi saatana keskellä. Voit mä laittaa tiltettä ovesi? No mutta on siitä ykkönen. Se tiltettä ovesi tuli vasta se kakkosella. Turpa kiinni vitun löydät siellä kommentissa. Ja joo. Älkää oikeesti kattoko mua, jos on yli 13. Ihan oikeesti. Te vanhatte ylpeitä. Mä olin 9.9. 2.d. Aika meemi pakko sanoa. Tuli aika meemi pakko sanoa. Ihan oikeesti. Maailman iso meemi ikinä. Juu. No mä meihän vaan normiin. Joku Chiropilliin. Mä pitkään pelannut Chiropilliin. Varpstakor. Mä en tiedä miksi mulla sitä aina kaverissa. Mä en pelannut hakat yli vuosia. Te voitte sanoa, että jos mä näytän niinku yksi kertaa yksi Lego-brikki, mua ei haittaa. Tai no kyllä mua haittaa. Super se pisto. Aina ammunut katsotaan. Toivon, että nää pistoolet ei pysty solta. Kova vihaista. Ne kuuluu olla huonoa. Miksi ne ei ole niin huonoa kuin ne voi olla? Jos mä oikeesti blow uppaan, niin mä varmaan laitan friendrapista pois. Vittu, mene jo helvettiin siitä! Vittu! Bird. Pelin paras paikka mielellään, on pakko sanoa. Me saamme myöskin ehkä tehdä enkukielellä videoida, jos sinne silleen. Ehkä mahdollisesti, mutta kyllä mä edelleen varmaan tehdä suomenkielisiä videoita, mutta en niin paljon. Mut kyllä mä, et ei hätää, kyllä mä tuun niinku muutakin tekemään pelkkää Fortnite pari. Ei hätää. Mitä mun oimi on näin surkeita nää? Tää on niin totti oikeesti. Mä en tiedä miten mulla kesti noin kauan tappais. Mä en oo vaan hyvä taloudella. Mä otan ne mieluummin mitä sentinellit on ja lähdetään roskaan. Ei vitsi nää on ja sanokaa myöskin, jos te haluatte mä vaihtaa webcam-paikkoon. Otetaan videota tällä hetkellä.
editoida tästä vähän jotain pois, mutta mä yritän tehdä tästä kuitenkin 15 minuutin videon suurin piirtein. Ja mä tiedän, mun ääni saattaa olla tosi ärsyttävä, mutta... Ja... Wow. Bird. Miten nyt on vaatimus matchi? Oi vittu. Hyvä loppua. Video kyllä tulee olla aika editoidut ja kun kaikki muut videot. Mä tuun vaan ehkä tässä sentään en muuta. Se on silleen sitä ennen kuin sen tämä on ainakin pidetty info. Joo. Tää on botki.
en ehkä laittaa sitä matsi 2 osaan, jos tää ei oikeesti tää matsi kestää enemmän kuin 2. Mä oon tehnyt niinku 15 minuutin videoituksen. En luulta. On hyvä juttu, mä tapoin tän. Huono juttu. Juna katos. Tää Furi on kaikki. Tää on varmaan mun lempiakkoisiisyy. Olisipa harvi, että minä rikkoin. Just. Typhon Blade on kyllä hyvä. Vähän OP. Miltä mä laittaa? Yksi on vähän ärsyttävä. Ei se liian ärsyttävä mun mielestä on. Oh, 30 tyyppää jäljellä. Mitä haulikkoa on käyttää? Mitä? Okei, ihan sama. Mä lopetan nyt tän video. Ja moikka! Tilatkaa mun kanava. Ja mä tuun syömään teidän sipsit ja teidän jäätelöt ja kaiken mitä teillä on. Ja teidän